on tämmöinen vanhan metsän kohde meillä, jossa on suojeltu semmoinen 700 hehtaaria kaikkinansa useana eri suojelualueena. Ja täällä on nyt tarkoitus uusilla suojelualueilla tehdä kunnostuksia. Ja mitä me täällä kunnostetaan, niin pääsääntöisesti meidän kunnostukset koskee ojituksia, eli me ennallistetaan niitä, tukitaan isompia pätkiä noita avoimita suoalueita, ja siinä samassa sitten myöskin mahdollisesti palautetaan muutamia lähteitä. Ja mitä lähteitä me ollaan kartoituksessa löydetty jo aikaisemmin, niin niiden kohdalla sitten toimitaan ihan lähdekunnostuksen. Eli niillä kohdilla sitten ojia tukitaan, plus pyritään palauttamaan vesi niihin lähteisiin, ja niistä lähtevä vesi sitten puolestaan entisiin uomiinsa. Tämä on lettoaluetta osittain myös, ja tämä kunnostuu ojittamalla, tämä oja tukkimalla tuosta. Pitäisikö me katsoa tuota ojaakin, mikä tässä tukitaan? Ehkä niin. Eli lähteen kasvillisuus, lettokasvillisuus leviää tänne. Niin kuin tuosta näet, tuolla on vihreitä siniheinää, kun siellä nyt onkaan. Niin ihan selkeästi erottuva juotti tuonne rämeen puolelle. Ja tämä lähde todennäköisesti saa sitten enemmän vettä ja kosteutta, kun tuo oja tukitaan ja saavuttaa tavallaan sen vanhan luonnontilansa sitten. Tässä nyt nähdään tämä lähdevaikutus täällä rinteellä. Eli kun olemme tämmöisellä vaararinnesuolla ja sinne tulee tämmöinen vihertävämpi puronotko tai lähdevesinotko, missä sitten on heinäkasvillisuutta ja sammallajisto muuttuu, niin tiedetään, että jostakin virtaa lisää ravinteita. Ympäristön suot ovat karuja ja siellä sitten nuo varvut on päälajistona. Tässä päästään heinäkasvillisuuteen, joka kertoo, että ollaan selvästi runsasravinteisemmalla alueella. Onko se sama, mutta tästä harmaa rouskua on tämä rousku. Se voi olla, että se on siniliekotali, joka olisi tavallisin. Tavallisen, mutta se väri ei minusta sovi ollenkaan. Joo. Kolmansia ja viidensia havaintoja. Ja sitten niitä lähtee Helsinkiin, että tuossa Piri niitä varmistelee. Kun ei itse kun niitä näkee niin harvoin, niin Suomesta löytyy yksi, joka uskaltaa sanoa niiden nimeä. Että se on se. Se luo lisää tietoisuutta. Niin on varmaan mennyt karvi yli. Tämä tulee olemaan sitten hillasuo. Tässähän näkee, että tämä on tämmöistä ihan puhasta muuttumaa, että on täysin muuttunut kasvillisuus. Et se on helppo ennallista, kun koneet pistetään vaan tekemään. Aika nopeasti varmaan vettyä ja tulee lajistoa takaisin.